Ja nyt me sitten saadaan ilolla niin kuin, toivottaa Lahtisen Mikko joukkueeseen 2 vuoden sopimuksella. Ja Mikko siirtyy meidän pujottaisiksestä. Tänään allekirjoitetulla 2 vuoden sopimuksella. Olemme tästä asiasta erittäin iloisia. Mikko on osoittautunut motivoituneeksi pelata Sotkamon Jymyssä ja taistelemaan niillä jutuilla, millä me halutaan niin tätä toimintaa viedä eteenpäin. Niin. Pujottaisiksestä Savossa, Kuopiossa ja värikäs historia seuraava, niin siinä varmaan pelaaja muokkautuu sen mukaan, että niin kuin tässä Jamo äsken sanoi, niin menestystä ei sen bronssin enempää tullut, mikä oli sitten itselle aika kova pettymys siinä vuosina, että siihen kun lisää sitten nuo viime vuoden selviytymistaistelun, niin ei ollut niin kuin mikään yllätys, että tässä tämän ikäisenä ja uran tässä vaiheessa, niin tämmöisen mahdollisuuden, niin aika niin kuin selvä asia oli itselle heti, että ei ole muuta suuntaa kuin tänne. Että mukana tulee tyttökaveri sitten, joka tulee tänne töihin sitten siksi aikaan. Ei tule semmoista niin kuin talvielämänmuutosta ainakaan tämän ensimmäisen vuoden osalta. Kerrotko se missä talvissa? Kuopiossa ja sitten Kosmosen ohjeiden mukaan. Ja miten yhdessä katsotaan, niin sitten käyn ihan täällä joukkueen mukana varmasti. Leiritykset ja muut, mitenkä kyllähän tämä on tuttu aikaisemmin vuosilta, uskoisin, että menee aika pitkälle siitä. No, sillä tavalla meni, että viestejä alkoi tulla siitä, että Mikko voisi jopa harkita niin kuin miettimistä vaihtaa seuraa, niin jossain vaiheessa kesää tuli semmoinen viesti molemmin puolin, että jotakin niin kuin katsellaan maailman vapaana. Ja tämähän on joka vuotista, että aika monelle sitä heitellään puolin ja toisin, niin pelaajat kuin seurajohto. Mutta sitten kuitenkin sovittiin, sen verran kummallakin on jo tätä niin kuin elettyä tätä urheiluelämää, niin sovittiin, että eipä sotketa pelejä, eli vasta kun pelit on ohi. No tietenkin tässä viimeistä ottelusta on mennyt sen aikaa, että vielä niin kuin suurimpana motiivina varmasti se on se pettymys siihen, että tänä vuonna ei Suomen mestaruutta voitettu kuitenkin. Ja omalta osaltani en pystynyt lukkarina siihen peliin, mitä mestarijoukkueen lukkarin pystyy pelata. Ja sitten kun tästä asiasta ruvettiin keskustelemaan, niin minulla on ensi kesä ajatellen vain yksi tavoite ja se on Suomen mestaruus. Ja kyllä tällä ratkaisulla niin kuin kokonaisuutta kun ajatellaan, niin sanotaan, että jos nyt ei voita Suomen mestaruutta, niin ei milloinkaan. Eli saatiin niin kova luova vahvistusporukka, että se ajaa sitä omaa tavoitetta niin paljon eteenpäin, että minä olen valmis ottamaan sen suuren roolin ja vastuun sitten siellä polttovinissa siitä asiasta. Ja toki haluan sen siitä ansaita itselleni, aika paljon on tottunut menestymään pesäpallon uralla. Ja on saanut semmoisia hyviä vuosia ja hyviä hetkiä koko ajan. Ja tässä vaiheessa tietenkin niin ei voi syyttää kuin itseensä sitä, että niin ettei tänä vuonna voitettu, koska se olisi ollut täysin mahdollista, kun olisi hieman vielä parantanut tasolla. Ja kyllä se niin tietynlainen keskustelu, kamppailu itsensä kanssa, nimenomaan tämän pettymyksen kanssa piti käydä. Mutta sinällään kun ajattelin näin, että suunta kun on tulevaisuuteen ja joukkueen menestys ohjaa eniten minua pesäpallon uralla, niin ei se sillä tavalla vaikea sitten ollut, kun se yksinkertaisesti, että se on Suomen mestaruus ja sillä siisti.